Esittelemme tänään Cressin uuden Voyager-ruohonleikkurin. Siinä on hurja määrä teknologiaa. RTK, kamerat ja paljon muuta. Pidemmittä puheitta aion kuitenkin hypätä kyytiin ja kokeilla tätä käytännössä. Vaihdetaan manuaalitilaan. Ja nyt kartoitetaan. Todella helppoa. Nyt karoitus on valmis. Tallennetaan kartta ja valitaan leikkuuasetukset. Sitten käynnistetään autonominen leikkuu ja laitetaan kone töihin. Vakuuttava kone, systemaattiset leikkuulinjat ja sujuvat käännökset. Tämänkin kukkapenkin se kiertää automaattisesti, ilman että tein erillistä kieltoaluetta. Tämä teknologiahan toimii jo. Tämä tulee muuttamaan ajattelutapaamme. 3 tai 4 hengen sijasta riittää yksi työntekijä viimeistelemään istutusten vierustat. Voyager hoitaa loput. Jos haluamme ottaa seuraavan askeleen, tämä mahdollistaa sen. Kehittynyt esteentunnistus ja turvallinen tuote työntekijöille, asiakkaille ja eläimille. Cress on tehnyt hienoa työtä. Akkukäyttöiset työkalut olivat jo aikaansa edellä ja tämä robottileikkuri on uskomaton. Juuri tätä ammattilaiset ovat kaivanneet. Tämä on tulevaisuutta. So cool, man. That's just wild.